Anpa. Anna mennä! On. Uudestaan! Uudestaan! Vielä kerran! Vielä kerran! Jipsu, laita lunta! Näytä Jipsu vielä kerran. Miltä näyttää tissikarvat? Oikeesti on vittu kipeä. No ei ihme, jätkällä palo ihoa vittu monta. Ron Hietala, miltä näyttää teidän rintakarvanne tällä hetkellä? Jos täytys sanoa silleen, että kumpi on kipeämpi, nänni vai rintakarvat, niin sanoisin, että rintakarvat. Jahas, ja mitä se... Kato, ei paassipöydälle sun tulee vertaa. Onko Jussi Arfomilla tässä tähän... Mitä sanotaan? Mulla on hyvä meininki. Kaikki on hyvin. Konepelti on kunnossa. Yeah! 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 Ei oluet tästä.